Jaron täällä ja ihan heti tähän alkuun tämmönen kysymys tästä, että kumpi seuraavista keinoista on parempi keino ilmaista tietoa näissä HUTin tilastovideoissa, eli viikonjoukkueessa ja unelmajoukkueessa ja sitten muina mainintoja hajanaisesti muissa videoissa. Eli aiemmin mä oon käyttänyt näitä ranking-pisteitä, RP, mutta mä keksin tossa semmoisen yksinkertaisemmankin esitystavan. Ja se on oikeastaan vaan ihan melkein sama asia, se on johdannainen niistä ranking-pisteistä, minkä nimitykseksi nyt tuli hyödyllisyyskokonaisuus, eli siis sehän mittaa vaan sitä, että kuinka hyödyllinen se pelaaja on pelattaessa suhteessa hyvien pelaajien pelityyliin. Mutta toi ROV on oikeastaan lyhenne ranking overallista periaatteessa, koska se on niin sama asia. Molemmat ilmaisee sama asia suhteessa, ja se on oikeastaan käytännössä sama asia, saadaan vaan ranking pisteet kertomalla 0,6-191. Mutta sit se on ihan jänskiä tuloksia. Eli kumpi näistä olisi parempi sitten niin kuin lanseerata esitettäväksi näissä. Niin kuin esimerkiksi tässä on esimerkkejä. Yläraja on ränkin pisteessä 485, alaraja 320. Ja näin ollen tuosta näkyy sitten, että Jakub Hermannin sitten se kokonaisuus, mikä tulisi se hyödyllisyyskokonaisuus, siihen olisi 2. Filppualla se olisi 71, eli miettikää, hyvillä pelaajillakin se on noin vähän. Ja huippupelaajalla jollain Crosbylla se olisi 83, mutta tää tulee just siitä, koska HUTissa erikoiskorttiversiot voi parantua aika paljonkin, niin esimerkiksi NHL 15 Team of the Year Alexander Ovechkin olisikin sitten tällä keinolla ollut 96 näin peräti. Joten mitä mieltä te ootte tässä, ja katsotaan sitten videon edetessä, että miten tää oikein homma luonnistuu tässä, mutta siis ihan kunnon tilastosetti on nyt luvassa, ja tää on aika lailla samantapainen video kuin se HUT Epos, minkä mä julkaisin tuossa kesäkuun lopussa. Mutta tää on vähän yksinkertaisempi. Ja tää on enemmän visuaalisempi, selkeämpi. Ja kaiken lisäksi täällä on taustalla mun tilasto... musiikit. Okei. Okay. Elikkäs, hommana tässä videossa on siis etsiä. Täältä näin. Parhaita pelaajia kokonaisuuksien mukaan, nimenomaan kokonaisuuksien mukaan, ja verrata niitä. Sen lisäksi mä vertailen aloittajia, vaan sen lisäksi. Elikkä mä muistan, että jos ne, jotka katsoi se HUT Epos-videon tai edes osaa siitä, että siellä oli kaikki niinku sekaisin pistetty vaan pisteittäin siitä, niin. Mutta mä teen nyt esimerkiksi silleen, että kun HUT-kokonaisuus on esimerkiksi Kessler 87, niin mä vertaan sitä muihin hyökkääjiin, joiden kokonaisuus on 87. Ja katsotaan, että kuinka isoja ranking-pisteeroja sieltä tulee löytymään sen kyseisen kokonaisuuden sisällä. Sama sitten esim. Vataselle 85, on liian huonoja. 85 ja sitä huonommista mä teen yhden dia, missä on kaikki 85 sitä huonommat, koska kyse on hinnoista nimenomaan. Jos te mietitte, että tässä on Kane, se on 87 myöskin niin kuin Kessler. Nämä maksaa niin kuin kymmeniä tonneja ne 87 jo pikkuhiljaa. Niin ne on aina semmoisessa periaatteessa poikkeuksia lukuun ottamatta, niin kuin Johnny Gaudreau ja Zdeno Chara, niin poikkeuksia lukuun ottamatta, niin noin samalla kokonaisuudella varustetut pelaajat, niin kuin Jamie Benn 90 ja Tyler Seguin 89, niin ne on varustettu aika lailla niin kuin samalla hintatasolla loppujen lopuksi. Se johtuu vaan siitä kokonaisuudesta. Niin katsotaan, että millaisia eroja sen kokonaisuuden sisällä esiintyy. Tietysti siellä esiintyy jonkinlaisia hintaeroja, mutta ne on pienempiä kuin verrattavissa, kuin jos yritetään verrata niihin pelaajiin, joilla on eri kokonaisuus, koska silloin se hintataso on aika kova. Koska jos te mietitte, niin ei se ero oo esimerkiksi noissa pisteissä sitten loppujen lopuksi kauhean kova, niin kuin esim. Jonkun Toronton pakki Morgan Railin kanssa, kun taas sitten esimerkiksi jonkun Pittsburghin Chris Letangin kanssa, vaikka kokonaisuusero on 3 pykälää täällä. HUTissa kokonaisuusero on myöskin 3 pykälää. Mutta silti pisteissä se ero ei ole kovin suuri, mutta sinänsä sitä on kivempi havainnoida niille hyvien pelaajien ja samantasoisten pelaajien kesken. Niin kuin Letangilla on se 87 ja sitten taas jollain toisella pakilla. Niin kuin Giordanolla se on myös sitten 87 HUTissa. Näiden välillä näitä sitten verrataan tässä videossa. Ja sen lisäksi aloittajista otetaan otos niin sanotusti, koska aloittajat on vaan niin tärkeitä. Ja aloitukset on ainoa semmonen tärkeä statsi, mikä ei näihin mun pisteisiin tai tähän hyödyllisyyskokonaisuuteen sisälly.
Eli se tekee siitä semmoisen, että se pitää aina erotella hyökkääjillä vähän niinku. Mutta siis, idea on simppeli. Mä tuun näyttää tässä videossa dioja, ja niissä dioissa on aina esitettynä niitten sen kyseisen pelipaikan kokonaisuudessa kaikki pelaajat järjestyksessä mun laskemien pisteiden mukaan. Ja mä vielä vakuutan teille kaikille, tää on itse asiassa aika törkeen tehokas tapa loppujen lopuksi miettiä näitä pelaajien paremmuusjärjestyksiä, jos suhteutetaan se hyvien pelaajien pelityyliin, jos haluaa pärjätä hutissa. Joten tää on kaikki niinku kilpailullisuudesta kyse, ja mä haluan tarjota teille tietoa siitä, että miten pystyy olemaan kilpailullisempi Hockey Ultimate Teamissä. Joten aloitetaan oikeastaan nyt tämmönen lyhyt sessio tästä unelmajoukkueesta, mikä on lokakuun päivitys. Se pitää tehdä pieni tämmönen unelmajoukkuepäivitys tähän, joten tehdään se. Siinä olisi nykyinen unelmajoukkue alkaen 1. lokakuuta, näin ollen. Ei kun hetkinen, milloin se viikonjengi tuli? Okei, tossa on toi Hudlivä Tarasenkkoja mukana. Mutta huomaatte, että mä oon nyt listannut tonne noita kokonaisuuksia. Suluissa on pisteet tuolla vasemmassa alakulmassa. Ja tosta näkyy noita, siis hyödyllisyyskokonaisuus, ei ne kauhean hyviä oo. Ja sentteris, kun valitaan vaan noita ykkösluokan aloittajia. Davis, Lindros, Kessler, Berser, ne on paljon huonompia sitten jo. Sitten siellä vasemmassa laidassa on noin raitit ja oikeassa laidassa on leftit ja se aika lailla siitä. Stamkos 83, Ovechkin 82, sitten pieni ero Kurri 79, Kessel 78, oikealla puolella Bure 83, Tarasenko 83, Crosby 83 ja Vodano 82. Ne on siellä vielä parempiikin, paljon parempi kuin mitä Kurri ja Kesseli sinne oikeaan laitaan. Ja sitten tietysti sentteri Davis 79 ylivoimainen, Lindra 76, Kessler 74, Berser on 73. Tässähän ei lasketa yhtään mitään kapteenikortteja tai vastaavia. Jotenka tää on sinänsä kivaa laskea toi keskiarvo sitten, että katsotaan mikä tilanne on esimerkiksi Totyn jälkeen. Katsotaan huvikseen mikä se tilanne on silloin. Veikkaan, että keskiarvo ei oo enää mikään 80. Pakeilla sitten Carson, Keith, Doughty, Suter, Weber, Ekman, Larsson. Tää ei muuttunut yhtään tossa syyskuun päivityksestä. Mut tossa on nyt kokonaisuudet vaihdettu nyt sitten noihin helppoihin, simppeleihin ymmärtää. Eli Carson 79, Doughty 79, Weber 74, aika isot erot siellä. Sitten tuolla leftin puolella kiitti 78, Suter 75, Ekman Larsson 74 ja keskiarvo vaan 76,7. Joten siinä oli se unelmajoukkoja, ja jos te nyt oikeesti, mun täytyy nyt sanoa, että jos te oikeesti niin mietitte, että noi kokonaisuudet, mitä mä oon tuohon laittanut, mitä mä oon nyt johtanut niihin, niin että ne on tosi pieniä, niin miettikääs miten isoja eroja täällä oikeesti saadaan aikaan ihan vaan pitämällä homma simppelinä. Katsotaas mun nykyistä tiimiä, eli 30 tonnin joukkuepäivitystä. Siellä on aika massasta. Aika paljon siinä hikisee 70 pelaajaa. 71 joka paikassa. Ja Kadri on 76, kun verrattiin siihen edelliseen, missä huonoin pelaaja Bergeron oli niinku 73. Erot on isoja. Varsinkin laidoissa, niinku Kessel 78, ei tossa ole niinku lähelläkään semmosia äijiä. Ja jos te mietitte eroa Hutti, esimerkiksi Filppula, 70 versus Crosby 83, siinä on 13 pykälää eroa Hutissa, niin ero on kokonaisuudessa on vaan 8. Eli erot kasvaa sillä, ja sitten se ottaa paremmin huomioon niitä hyödyllisempiä ominaisuuksia, niin kuin nimenomaan nopeutta, ja laskee puolustuksen merkitystä hyökkääjille, koska ei se hyökkääjille ole niin tärkeää. Mutta sitten näin. Pakit vielä, mitä tuossa näytin, niin nääkin taas semmoista 70 pintaa hikiseet. Erot on nyt saatu aika isoiksi. Nehän olisi vielä isompia niillä desimaalisilla ranking-pisteillä, mutta ei sillä niin väliä. Tää kuulostaa munkin korvaan aika simppeliltä ymmärtää. Ja mä itse asiassa oon alkanut pikkuhiljaa tykkää tästä meiningistä. Kyllä tää käy mulle jatkossa. Miten teille? Joten sitten tästä, kun mennään näihin kokonaisuuksiin, niin katsotaan tää Hutin pakkien keskiarvo, Hutin hyökkäjien keskiarvo kyseiselle Hutin kokonaisuudelle. Eli se on ylempänä Hut D, eli defenseman, sitten Hut F, eli forward, hyökkääjä. Ja siinä näkyy noiden kokonaisuudet normiversioilla, normikorteilla, pakeille ja hyökkäille. Pakeillahan ei ole ku parempia kuin 90 hyökkäistä, löytyy 92 ja 1 jo. Ne on niitä sairaan kalliita pelaajia. Mut siinä on kato noiden pistekeskiarvot on seuraava sarake. Niiden keskiarvoinen se kokonaisuus, mitä mä näytin tuossa, on sitä seuraavassa sarakkeessa. Sitten ne kokonaisuudet, millä se kokonaisuudet, niiden sen kyseisen huttikokonaisuuden kokonaisuudet huti ulkopuolella, millä välillä se heittelee. Esimerkiksi tuossa on pakkien 90, 93-91 meinaa sitä, että siellä on joku Kiitti ja Doughty on 93, mutta sitten Carson on vaan 91 oikeasti.
Ja sitten toi viimeisin lukema, toi miinuslukema, paljonko ero oli sitä ylempään keskiarvoon. Ja se huomataan, että esimerkiksi tuolla 85 ja 86 välissä on pakeilla aika iso ero. Ja lisäksi hyökkäillä aika isot erot aika melkein niin kuin joka paikassa. Niin kuin sekä 89 että 88 ja 87 ja 86. Ja 86 ja 85. Mutta sen sijaan 86 ja 87 on aika lähellä toisiaan. Näin tämmöisen analyysin, että mietitte, että katsotte, niin näillä keskiarvoilla niin ne pisteet laskee ja kokonaisuudet laskee pikkuhiljaa jokaisella noilla kokonaisuuksilla. Että se kuvastaa sitä, että kyllä se menee ihan legitisti siellä. Mutta kyse on niistä, että mitä sen sisällä oikein tapahtuu. Ja aloitetaan nyt katsoa sitä. Aloitetaan parhaimmista pakeista. Eli siinä on 90 ja 89 ja sitten noin kaksi legendaa. Ja niiden pisteet. Sieltä huomataan, että 90 on aika ylivoimaisia. 89 isot erot Sutterin, Weberin ja Syväänin välillä. Sen jälkeen 88 pakit. Täällä on 6 kappaletta. Ekman Larsson on ylivoimaisesti paras näistä. Sitten tulee aika kova massa. Tossa on niin pienet erot, että ei sillä ole oikeastaan väliä, että mikä noista Herman McDonough, Pietrangelo, Josi oikein peluutta siellä. Mut Carsonilla on pikkunen rakonen siellä, että se ei oo niin loistava. 87 pakit, niitä on myös 6 kappaletta. Siellä on Chris Letang pikkasen karussa, mut ei yhäkään se ero ei oo niin kauheen kova Letangilla. Ja mut sit tosin Bufflin on aivan törkeen huono tässä joukossa. En kyllä suosittele ollenkaan, kun vertaa noihin muihin 87 pakkeihin. Sitten 86 pakit, täällä on jo 9 kappaletta. Täällä on itse asiassa aika tasaiset erot, nämä on tosi massaiset, mut silti niin kuin Fowlerin ja esimerkiksi Voinovin välillä ne on samantyyppisiä pelaajia, okei eri kätisyys, mutta kuitenkin samantyyppisiä pelaajia, niillä on peräti se yli 3 pistettä eroa keskenään. Kyllä se on jo aika paljon. Myers nousee aika lailla sen pituuden turvin tonne kärkeen. Onhan se nopee muuten, mutta silti pituudellahan se nousi tonne. Sitten yllättävää, että Seabrookki sitten jäi aika heikoksi itse asiassa loppujen lopuksi. Seabrookki näistä 86-pakeista heikoin. Sitten, kun ollaan noista 86-pakeista päässyt, niin päästään näihin halpoihin. Ja tässä on niistä 19 parasta. Täällä on laskettu kaikki 85 ja siitä alaspäin. Siellä tosin on, huomaatte, siellä Saara pilkistää siellä 18. Sehän maksaa nyt muutaman tonnin, mutta ei sekään mikään häppäne ole. Että tätä voi käyttää ohjenuorana. Täällä on siis 85 ja 84 suuri osa, mutta sen sijaan sinne on eksynyt Justin Schultz ylivoimaisesti parana 83. Ja sen lisäksi ainoista huonompi on joku Justin Brown, joku 81 eksynyt sinne. On se vaan niin hyvä. Aika jänskä juttu, että sieltä löytyy joku tommonen Justin parempi kuin Klingberry Jones. Vaikka vähän samantyyppinen pelaaja ehkä, varsinkin Jonesin kanssa. Jotenka, Rileyhan siellä on ihan ylivoimainen, sen lisäksi noin 2 pakkia, mitä muuta löytyy omasta jengistä. Aika yllättävää, miksi mä otin just ne. Ja sitten jatkuu aika tasaisena sinne siellä 19 saakka. Siinä olisi ollut 0,4 euroa seuraavaa, mikä olisi ollut kai Dion Phaneuf. Joten siinä on ne pakit. Te voitte aina pysäyttää ja katella joskus vähän tarkemmin sieltä, että miten ne oikein meni ne järjestykset loppujen lopuksi siirrytään hyökkäjiin. Täällä on 92 ja 91. Täällä esiintyy näitä legendoja nyt sekaisin täällä joukossa. Mutta tästä huomataan, että noi legendat on ihan overrated kokonaisuudessaan. Koska Sakic ja Bossi niin esimerkiksi niin aivan hävettävän huonot pisteet niiden kokonaisuudelle 91. Kun ne kultakortit vetää kaikki yli 450 siellä. Stankos, Ovechkin, Dave siellä. Aika isot erot muuten niitten keskellä 5 pinnaa about. Ja sitten Crosby ja Pavel Bure. Pavel Bure tosin se on legenda, se ei ole normikortti, mutta silti kovemmat pisteet kuin Crosby näin ole. Ja Lindraskin aika lailla koonsa puolesta pääsi ottaa eroa esim. Bossi ja Sakicii. Ja sitten pitää sanoa myöskin näillä hyökkäillä, niin tuolla on nyt se lisäsarake jo olemassa noille aloituksille, minkä mä pistin sinne aloitukselle. Se on toi jälkimmäinen luku, siellä näkyy, että Lindras 90. Kurri 86, Dave 95 esimerkiksi. Sitten 90 hyökkäjiä. Niitä on 9, tosin niistä 3 on legendoja. Modano ja sitten noin huonommat Robitail ja Gilmore. Gilmore on aivan pyhäin häväistys, alle 430. Tosin sillä ei niinku käytössä mitään muuta kuin aloituksen. Miksi sitä niinku pitäisi edes käyttää, se aivan käsittämätöntä. Samoin tuo Robitail on vähän heikohkoa. Kuten huomataan, niin nuo varsinaiset hyökkäät sitten vetää ihan kivoja lukuja siellä.
Tosin sielläkin aika isot erot. Datsuk, Tavares, Getafe on käytännössä kaikki yhtä hyviä, paitsi että aloitukset no ehkä kallistuu Datsukin puolelle vielä pahemmin. Ja Modano sitten yllättävästi siellä taas kärjessä. On se aika biisti se Modano. Kyllä se on vaan huono, että silloin voimakkuuden ja tasapainoerotus oli 13 pykälää, niin sen lämärin voima on vaan säällittävä huono. Ei sillä lähde tykkimillään. Sitten päästään 89 hyökkää ja niitä on 6 kappaletta täällä. Tarasenko ylivoimaisesti parhaana, niistä sitten Seikin ja Carter on suunnilleen yhtä hyviä. Perry Backstrom, Kopitar taas sen heikkohkoja. Ja ei tossa se enempää. Sitten täällä 88 hyökkäjä suomataan myöskin tiettyjä eroja. Hinta vaan halpenee pikkuhiljaa. No erot vaan kasvaa. Näit on täällä 15 peräti. Taylor Hall ja Phil Kessel ylivoimaisesti parhaimmat. Sen lisäksi tulee tommonen kova massa. Siinä on pieni väli Johansson ja Pasioretin kohdalla. Ja sitten isompi väli Perseron ja Landeskogin kohdalla. Että 3 tosi huonoa 88 hyökkääjää löytyy. Landeskog, Backes ja Thornton, joita en suosittele kyllä ollenkaan. Muita sitten tietysti taas oman osansa, niin kuin Perseron on todella hyödyllinen niiden aloituksiensa kanssa. Sitten 87 löytyy 14 kappaletta. Täälläkin ihan jees erot. Tyler Johnson nousi 87 hyökkäistä parhaimmaksi 4-4-2,5. Ja sitten tuommoiset pienet erot heittelee tuossa ehkä pikkuinen ero tuossa Simons ja Kanein välillä, Wheelerin ja Riemsdykin välillä, Kreider ja Okposen välillä ja sitten tulee iso ero taas. 3 semmoista tosi heikkoa 87 omalle tasolleen Monahan, Sedin ja Sedin. Tosi niillä kaikilla 80 aloitukset kuitenkin. Mutta sit näitä 3 en todellakaan suosittele käyttämään. Kyllä tuosta huomaa noita pisteitä, että ei ole Okposo niilikin, niin kyllä ne vähän jää jälkeen tuossa. Vähän jää joo. Sitten vielä viimeisenä nämä 86 hyökkäjät, niitä on jo peräti 22 kappaletta. Tästä näkee jo ehkä vähän huonommin, että tarvii ison näytön jollain pöytäkoneella, että näkee noin luvut jo tuolla, mutta sieltä huomataan, että Gustav Nyqvist on ylivoimaisesti parhain, McKinnon Gaborik tulee seuraavina, ja sen jälkeen sitten alkaa tasaisesti menemään. Ja tuolla on pikkuinen rako Krejci ja Pominville välillä, ja sitten tietysti Saadin ja O'Reillyn välillä on isot kierrot. Eli oikeastaan noin Pominville ja Saadin välissä olevat, niin niille ei oikein ole paljon väliä, että mitään niistä peluttaa. Siinä on Stepan, Steen, Lääri, Koivu, Brian Little esimerkiksi siinä. Mutta sitten on toi loppupää, mitä en 86 kyllä oikeastaan yhtään suosittelisi käyttää. Eli O'Reilly, Nick Foligno, Jager, Lucic. Ei ole hintalaatusuhde niillä kyllä ihan kohdillaan. Alle 430 mennään ja hirveä ero tuossa Saadin ja O'Reillyn välillä. Vaikka on kyse saman kokonaisuuden pelaajista uutissa kuitenkin. Lucic varsinkin aivan brutaali suoritus. No joo. Siellä loppui ne hintavat hyökkäät. Sitten vielä 19 parasta halpaa äijää. Siellä Gaudreau kärjessä tietysti maksaa, mutta muut ei oikein maksa enää paljonkaan. Siellä on semmosia, mitkä muutaman tonnin saattaa ehkä maksaa. Ei kai sentään. Gaudreau siis aivan ylivoimainen näistä alle 86 hyökkäistä. Pötker Kadri jatkaa siitä niin ja ei ole oikein eroja havaittavissa tässä, kun tässä on kaikkia kokonaisuuksia täällä. 84, 85 siellä niin suurimmassa osakseen siellä alhaalla näkyy 19 sitten paras 83 Jevgeni Kuznetsov. Ja näin ollen siinä oli hyökkääjät. Näin ollen voitte paustaa sieltä milloin vaan. Siirtää siihen aloittajiin ja nyt tässä täytyy sanoa hetki näistä aloitteista, että on siis 3 aloittajaluokkaa, mitä tästä pelistä voi niinku oikeastaan periaatteessa löytää. Se on se ykkösluokka, eli siis ihan täys eliittiluokka. Siinä lasketaan semmoiset pelaajat, joiden aloitukset on 88 tai paremmat. Ja niitä on hyvin vähän hutissa. Niitä on itse asiassa vain täsmälleen se 8 kappaletta tällä hetkellä. Rich Beverly on piilotettuna vapaissa pelaajissa, sillä olisi myös 90, mutta siitä ei tarvii nyt kauheasti murehtia. Joten siihen ne 8 siihen niin nyt sitten. Davis, Lindros, Kessler ja Bergeron. Ne on ne, mitkä sieltä unelmajoukkueesta löytyy. Ykkösluokan eliittialoittajat. Niitä kannattaa käyttää. Harvaan on niihin kuitenkaan kauheasti varaa tällä hetkellä. Löytyy sitten 4 vähän aika paljonkin heikompaa. Gastad, Gordon, Kelias, David Steckel Anaheimin farmista. Joka on kyllä aika brutaali. Mutta siis jos jonkun ykkösluokan aloittajan haluatte, niin sitten ottakaa se Gastad. Kyllä se on ihan kelvollinen vaihtoehto. 4-2-1.6. Eihän siinä ole kuin 5% ero johonkin Milan Lucicciin. On ne kyllä kaikki, noin muut on kyllä aika jyriä, mutta Gastad on ihan kelvollinen kaiken kaikkiaan.
mutta kyllä kakkosluokankin aloittajilla pärjää. Eli kakkosluokan aloittajia luetaan aloituksella 82-87 kulkevat pelaajat. Katsotaan niitten parhaat 19. Ja siellä on kärjessä. Suurin osa näistä on siis 85, mutta kyllä ne vaihtelee pikkasen. Crosby, Kurri kärjessä. Sen jälkeen Datsyuk, Tavares, Duchene, Giroux. Siinä on top 6 ja sen jälkeen tulee aika hirveä rako. Jason Spezza on peräti 6 pistettä, joten sen jälkeen ei kyllä kauheasti enää suositella mitään näille ainakaan eliittijengeille. Mut sitten mennään niinku syöpäläisiin. Siellä 85 kokonaisuuksia löytyy ensimmäisenä Erik Staali. Aika yllättävän, se on kyllä iso, se pystyy sitoakin aika törkeä helposti. Vaikkapa 82 aloitukset siellä niinku Spezzallakin. Sen lisäksi Tyler Bozak, yllättävää suoraan mun jengistä. Sen jälkeen Hanzal, Dubinski, Jordan Stahl, Doug Gilmore, kaikkien aikojen pyhä häväistys. Ja sitten vielä Vermette löytyy sieltä vasta 4,28,5 ja Jared Stolli päivitettiin huttiin sitten jälkikäteen. Ei löydy PS3:lta Legacysta. No, tää nyt oli tämmönen vinkki, mitään kukaan Legacysta puhumaan, mutta kuitenkin. Ja tässä näkee, että siis täsmälleen 6 tuommoista hyvää kakkosluokan aloittajia vielä löytyy sinne, jos ei ykkösluokan aloittajia löydy. Elikkä noista niitä kannattaa niitä äijä löytää sieltä. Noista varmaan halvin on noin Duchene, Giroux, 88 ja niitä kun länttäsee sinne Bergeronin kanssa. Ja sitten vaikka viimeisenä äijänä joku Lindras, Kessler sieltä, niin siinä on kyllä hullut aloittajat jo. Ei kai siellä mitään sen kalliimpia Davesia sitten tarvikaan. Tuskin aika harvalla on mihinkään Davesin varaa. Tässä oli siis kakkosaloitusluokka, mutta sitten on vielä kolmas aloitusluokka. Ja kolmas aloitusluokan pelaajat, niin ne on semmosia, mitkä kelpaa niinku aloituksiin, mutta ne ei olisi suositeltavaa olla niinku ykkössentterimateriaalia ainakaan, tai ehkä edes kakkoseen. Kyllä ehkä kakkoseen, ainakin mulla kelpaa, tai mulla kelpaa ykkösenkin, mutta tää on ihan tämmönen sivuseikka tässä vaiheessa, jos haluaa niinku ostaa näitä hyviä pelaajia ja miettiä, miten organisoida joukkuetta. Eli kolmosluokan aloittajat kattaa numerosta 7-6 numeroon 81. Ja suurimmalla osalla ne on 80. Ne aloitukset menee vähän alle vielä. 7-5 aloittajat olisi niin kuin nelosluokka, mutta niitä ei oikeastaan, niille ei oikeastaan väliä, koska en suosittele enää 7-5 aloittajia oikein pitämään niin kuin vakituisesti sentterin tontilla. Ehkä lisää hyökkääjänä korkeintaan. Mutta siinä on niiden parhaat 19 sitten taas. Kärjessä Modano, isot erot. Carter, Getzlaf, Zetterberg, Backstrom, Kopitar, Johansson ja niin edelleen. Sieltä huomataan, että säkitkin taas on se kyllä aika huonompi kuin Pavelski ja Turris ja tämmöiset äijät. Sieltä löytyy munkin jengiläisiä sieltä loppupäästä pikkuhiljaa Vilppula ja Kammaleerin muodossa sitten pikkuhiljaa. Ja toi kärki, niin onhan sekin taas aika laatu. Kuten huomataan, niin mun äijät siellä Zibane ja Vilppula Kammaleri, niin hän on mun jengissä, mitkä sitten parhaimmat noista kolmosluokan aloittajista löytyy. Sipaneet kuitenkin vaan 7. Kuten huomataan, niin NHL:ssä ei 81 aloittajia ole yhtäkään. Kyllä niitä Euroopastakin löytyy, mutta 80 on vähän alle. Siellä on jotain Trevor Lewis esimerkiksi 76 aloituksella näin ollen. Ja 75 on semmonen liuta, että huhhuh. Jotenka siinä oli ne mun hauskat diat. Vielä voisin näyttää tähän videon loppuun. Niin jos te mietitte ostavanne jonkun nelosketjun. Tosin nytten ehkä PS3:lla se oli muodissa vielä, mutta ja samoin ne huonot kakkosmaalivahdit, koska nykyään pystyy vaihtamaan jo maalivahtia. Mutta jos te yhä haluatte katsella jotain huonoa nelosketjua, niin siinä on tämän pelin huonoin kolmikko. Löytyy sieltä, voitte pistää Kleinin Jeniken sinne maaliin vielä, jos te haluatte jatkaa samanlaista toimintaa kuin esimerkiksi PS3:lla harrastettiin aika paljon vielä NHL 15-14 osalta esimerkiksi. Mutta tää oli aika lailla tää mun erittäin tiivis paketti, missä mä taukoamatta käytännössä puhuin nyt näistä tilastoista taas vaihteeksi. Hutin tilastojaksoja, niin ne on just nimenomaan nää unelmajoukkueet tai sitten nää muut tämmöset päivitykset, joita tulee aika harvoin. Esimerkiksi tää oli just tää peruskorttien päivitys. Koska peruskortteja on aina saatavilla ja ne on halpoja. Ja erikoiskorttiversiot sitten, ne kuuluu sinne viikon joukkueisiin. Siinä on oikeastaan ne statsivideot. Legendavideot on sitten ihan ne oma juttunsa. Mutta nyt tällä hetkellä mulla ei ole resursseja eikä aikaa tehdä niitä, vaikka mä todellakin haluaisin tehdä legendavideot, vaikka kuinka paljon.
Ja se on just harmi sinänsä, koska sit jos ne säästää kesään, niin ei niillä ole kauheasti mitään hyötyä. Seuraava NR tulee jo kohta ja kuka niitä katsoo sitten. Mutta joo. Tää oli mun sanoma tälle näin. Tähän paikkaan näin. Ja miettikää mitä ostatte. Miettikää mitä pelaaja hankitte. Mun kaava on kyllä todettu aika hyvin toimivaksi. Harva sitä käyttää, mutta ne jotka käyttää, niin ne yleensä menestyy. Kyllä se on se vaan kumma juttu. Mutta joo. Sanon vielä mutta joo. Ja se siitä. Näkemiin tältä erää.